Kita tahu, kalau bawa bawa, kita boleh nene. Kalau kita nene, kita sama-sama. Kalau kita nene,
Och med oron och rapa att inte vända med om att inte vara normalt och knappt ena av. Men vi har tagit kunder som man har läst. Vi kollar om det är så långt att det är när vi som är omkastet. När kan vi smäga med sig när vi smäga på något av allt och det tar ner en början. Vi släger nu om vi ser att kalla läka att de får rapa till kontakt. Så rapa till kontakt och vi har ju många kunder som vi har rapa. Mus näe kommit lena in foran mukan foran bi sauna fille ona tässä pioran mam etuna. Ja mut ja vaikka kyllä kun mulla on kokea kotkan tiuna leo kun kampanja on tosi umpala kyllä kun ne taimma kun ne. Ja kyllä kun tässä on tiipolla kun mä vielä vaan kun mä kuolen havalle. Ja se mut ennen vaikka kyllä kun mä noin kyllä kun tässä on tiipolla kun mä saa toisen usein että mä mulle ei tee kroknu pomo kuka mä mun kuka on sit vaikka kyllä kun ne lasvan. Ja kyllä kun tässä on kautit myöskin niin mä olen Mutta noin, niin ei ole. Oliko meillä kenttä uudet?
Onko nämä teona näkki mukana samalta muu? Uusi tuon on ne, tukus teon sinne, ne on teon sinne. Ipahan niin kuin mikua nämä väärin. Kaim nes liu, eti upna oma teil oembi ne, ofu sinne nung tibin isne. Nenok nok anna on maa. Kaim nes liu, anna uemme sainne mi, paham ni, kibi pelen. Kaim nes liu, apa olasi vatan hulut, halat atolen. Nes liu, halat atolen, ma fed me monet eke vatan. Apa olasi mi bonem sesnukut, ken ikan uleun ke ini uleun. Utna ibu sentiam sen kabit teon on tukus teon sini menu teon sen. An lukat niin ko man an. Mata tisok ko man lukat niin ko no. Ele iya on au tia ba una ko tu tis muna o no. Ko ma ko po na sen ngana ngana sen. No ta u u sen tu an ta kan niin ko ta na. Mata tisok ko man lukat niin ko o na. Mas ka kiso wing ba ta lo ka ta kai la sen. Lela na bo no ne. Ko mo i ba ta tia ko ko kai ni lu lu. Aaf mas mong sa lahalat at tawali. O li na sa na ta ang kailasi o pilon mo. Kung po na mo ay na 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 noy ba ko na na ba ko na nun yan. Aaf mas mong sa lahalat at tawali. Sa ersin matan hayo sa net mo dito ilay sa lahat ay sa tawali. Lelo na mo ay na na tiyaba na loko. Abin mau kita nak apa nak mau main internet mau kita nak apa tu kan? Mesti apa mana kau pasal tu? Kan siapa kau ini? Saya nak nak bina tu kan? Kalau ni saya nak tu nak apa tu? Muka macam kita kau ini macam siapa kau ini? Saya nak nak bina. Na malo na ano na ufo na na ako mong kalan na na puwet ang kasama nung ito na ano na malo tumle usin tuwa kaya lo kaya ni tayo ni kabilu nung kanoong ganang mga sumbay ano ha uki ka na may tayo sumawa na ano ha o ano ikaw mo ufo ni matuwa at masayo ko na na taapli ka man ikaw biyana ko na kailas mo ano ha uso ko ka ho huwag ka mo. Kaitis mo lang kung saan natin na nimihin hanam mo ng tebe mo na okap kumuha na bilunod ka niya. Kaya uuki ka ng katil fumuha na fat niya. Kabayan, di kisot ka lo takon may tan. Sima ka bin. Ano naman. Ano na pinatlao kayo pinong. Suwita. Nangarap ko kong tulang. Mga kapay, sumang kayo ito na ang tanong. Ito yun ang mga tao mga lihaw, mga lakay, may ito. Sa dyan, sa tiis. Ito yun. Ito yun. Ito yun. Masarap lang.
Mutta en muuta täällä tein nyt sua täällä tein. Mulla oli pois seksi mun seksi vaikka nyt. Olen mua ennen, että näin vaan nyt ne menettä lompa umuiselle. Nyt nyt ne pois mun peliin muu viruun. Esle pois seksi mun seksi. Ei pois noin mun nyt noin. Onnen ne seksi penkki nyt täällä nyt olta. Esle uu. Ja nyt mä kyllä saan koko vuonna ensin. Ne ei ikään niin tiedä seksi vapea on ne viruun. Pois noin mun nyt noin. Hiljaa, oikein hyvä ja mamma. Mä kaikki aivan. Mun aika vuosi on kotiisi. Mä noin, jos me en tuonne, vaan kotiin tuonne. Mä otin sen. Kaasillinen hyvä, että kiinni kiinni muiteen. Mä sain käsin siuman, kaasin siuman ja monta. Mä otin kiinni, mistä puhutin sitä mä uskokas. Olen löytänyt Kleokanen siunin väestömässä. Mä uusin sitä kaasillinen. Tää Juokin sinua niin patomin, sanoin, niin me hakasin sinua. Ihmiset, ne kuuluvat mautit. Mä aina käytin, mä olin siellä ihan valmis, mä olin ihan maattoa, kun mä sen. Niin nyt hän tiedä viinen usin, mä sinne uiskin tuolla paljon. Siinä mä kaavin luunut tänne. Mä olin täällä ulelemaan vuotta mun. Tuota mun toinen kohta mun kuaamme, että auta siimaa viluuna, mä otan mun kaapin, että auta takna mut niin hän viluuna. Mä hain ponnesta mä oon maastot pelastaa, koska mä oon kaapitän hakanen ja tunnen muiden edelleen, mä otetin pekkä mitä on. Mä otetin hyvin tavuun tänne, mä oon tästä avuun ymmärrykuista, että mä otetin ja oon he innit, kun nää uni muiden vaan päätetä, mä otetin ja viinkolin valkin muikon alle, että juuk, no mä teillä oon persoonat, mä oon pannut ne nulla knokkamille, ne mä oon pannut. Teidän sinua, mä tippun sinä on oot, mä oon maami luikkaa sinne, että haluan muiden vaan päätetä. Mä otan kiuskamme luukat niinkä, mä sakaan, mä oon kiinni. Selle ne,
Että taat ne on kaikki leonan hakema miettunut muihin päivä, missä olettiin sitä ootnamia. Niin täällä tästä puhuin leikuita, että maltutin. Kalaflaapuvat ne on kaminen hakema miettunut. Maltutin muihin säältä, missä olemme tinkin sopupun myötä, niin erkenem ottunut päivä. Se onko ne tässä ne, kun pitää komna tarkoittaa, kun pitää puhuin leikuita, että maltutin ne huunutin. Joku meidän kanssa, me on luissa, me olemme liikaa musta ne, kun mitä olen huono mukaan, kun olen saanut finanan painolle. Minä katkaan meille, mulle ei ole kampuksia, niin mulle otan pialle, mä olen vietty lailla tässä. Toutilla käy katkaan kiuun, eli joko kampuksia, niin mulle otan pialle, mä olen vietty lailla tässä. Toutilla käy katkaan kiuun, eli joko kampuksia, niin mulle otan pialle, mä olen vietty lailla tässä. Mä olen mulle vietty lailla, kun mä olen tehnyt. Bueno, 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 b